Moikka! Oikein hyvää vuoden viimeistä päivää ja alkavaa uutta vuotta. Mä tein ensimmäisen videopostauksen tähän blogiin vuosi sitten jouluna ja heti perään vuoden päästä uutena vuotena tuli sitten tämä toinen video, että tästähän meinaa ihan tapakin sukeutua. Ajattelin kuitenkin, että olisi ihan hauska tulla omilla kasvoilla tervehtimään täältä sisustuskuvien takaa ja toivottamaan teille oikein hyvää uutta vuotta. Tämä päivä on nimittäin blogille sinänsä myöskin merkityksellinen, että tasan 2 vuotta sitten uuden vuoden aattona päätin perustaa Modernisti Kodikkaan blogiin ja pari vuotta on mennyt kuin siivillä tämän uuden harrastuksen kanssa. Tosi mukavia uusia hetkiä on saanut kyllä kokea ja suuri kiitos monille lukijoille, jotka on löytänyt sieltä alusta jo matkaan mukaan ja vielä tässä sitten viihtyneet seurassa. Huuko, mitä sä riehut siinä? Hän ei ole nyt oikein kuvauksellisella tuulella. Mutta meillä täällä valmistaudutaan ihan rauhalliseen uuden vuoden aattoon. Naapurilta tulee vähän kylään ja otetaan hyvin lasten ehdoilla. Ja luultavasti tämä yksi karvakasa on kyllä sellainen paukkuarka, että otetaan ihan rauhallisesti ja koetaan häntä sitten tässä niin kuin rauhoitella, että ei tarvitse jokaista paukkua olla hötkyilemässä. Ensi vuosi on mulle tietysti hyvinkin uudenlainen ja erilainen ja ehkä sen takia mä en ole hirveästi pystynyt tai halunnutkaan tehdä mitään sopimuksia tai lupauksia. Mä luulen, että uusi arki tuo varmasti uutta sisältöä myöskin blogiin. Mitään vauvablogia ei ole tarkoitus alkaa kirjoittaa, mutta tokihan se elämäntilanne heijastuu sitten myöskin niihin postauksiin. Ja katsotaan nyt minkälainen kaveri sieltä syntyy. Pakko vilauttaa teille joulupukki toi meidän pienelle miehelle tällaisen aika hauskan supermiesasun, että minkälainen supermies sieltä sitten tuleekaan. Kovasti jo odotellaan ja 3 viikkoa itse asiassa tämän joululoman jälkeen mulla enää töitä jäljellä, että hyvin vähän on enää odotusta, että loppusuora käynnistyy. Mutta varmasti myöskin sisustusta, hyvinvointia, vähän matkustusta, arjen iloja ennen kaikkea, sitä positiivista ajattelua, joka auttaa jaksamaan niissä tympeissäkin hetkissä, kun tuntuu, että räntää tulee vaakatasossa ja joka päivä on nakkikeittopäivä eikä keksi mitään uutta. Niin siellä oman kodin seinien sisäpuolella löytyy kuitenkin paljon iloaiheita ja mä koitan niistä sitten blogissani kertoa. Lämmin kiitos kaikille tästä vuodesta ja ihanaa uutta vuotta ja palataanhan sitten taas 2015. Eli aika pian uusien kujeiden äärelle. Moi!